Morjes! Ajattelin tuoda videolla tätä Vanlifea sisältöä vähän esille, että mitä sitä täällä näinkin ahtaassa autossa pystyy tekemään ja ruoanlaitoa ynnä muiden hommien suhteen. Ja ajattelin, että leipasin tänään vähän sämpylöitä tässä pienessä keittiössä ja sen myötä sitten tuli mieleen, että tämähän voisi vaikka kuvata. Näyttää muillekin, että minkälaista Vanlife-hommaa se on. Elikkä ihan valmis sämpyläjauhopussi, sitten kuivahiivaa ja suolaa ja vettä. Tää talviasuminen autossa tapahtuu itsellä sillä lailla, että vesi mulla kulkee kanistereissa, että en käytä ollenkaan juoksevaa vettä. Tässä varmaan säilys tuo juokseva vesi sulana, mutta tässä autossa on ongelmana tuo harmaan veden jäätyminen. Mä sitä kokkelin alkuun ensimmäisenä talvena ja se tuli hyvin pian selväksi, että tässä jäätyy esimerkiksi keittiön viemäri. Siellä on putket suoraan ulkopinnalla, niin siitä huolimatta, vaikka tässä on Arctic-paketti tässä autossa, niin harmaa vesi säiliö on eristetty, mutta putkia ei ole hoksattu, että pitäähän ne putketkin eristää, että jos siitä juoksuttaa veden läpi tuosta viemäristä, niin se kyllä menee pihalle siitä, mutta putket jäätyy sitten, jos se vesi seisoo tuolla harmaa vesisäiliössä, niin siinä tulee sitten ongelma. Mutta täällä on sen verran viileä, 15 astetta näyttää tuo mittari, niin mäpä lämmitän tämän veden tuossa hellalla ensin kädenlämpöiseksi. Saa tuon kuivahiivan käymään siinä. Aika suurpiirteistä hommaa. Niin. Saahan tuo hiiva toimimaan kunnolla. Tässä oli, että 42 asteesta reilusti kädenlämpöistä vettä. Niin ootellaanpa siinä sitten hetki, että se lämpee. Joo, nyt rupeaa olemaan sormella kokeiltuna tuo vesi sen verran lämmintä, että voi jo lisätä tuo. Meniköhän se liian kuumaksi? Tämä on kyllä aika lämmintä. Höyry noussa. Laitetaan siihen pikkutilikka jäähytystä. Noin. Hiiva tuonne veden joukkoon. Sitä voisi vähän hämmentää tuossa. Saa sen kunnolla sekaisin. Tämä on varsin yksinkertaista sitten vaan jauhat tuonne joukkoon. Taikina saa turvota siinä 5 minuuttia, niin sitten voi leipasta sen tuonne Omniaan sisälle. Taikinapallot, niin saadaan paistokäynti. No niin, eli uunina toimii tämmönen Omnia vuoka. Tämä on tämmönen, että kaasu menee täältä pohjasta tänne vuovaan sisälle ja nousee tänne laidoille sitten lämmittäen tämän koko vuokan. Ja tämä on Omnia mallilta ja merkiltään. Tämä on ollut 3 vuotta reissussa, niin tämä on sen näköinen, että käytetty on. Tällä teen kaikki uuniruuat, vuokaruuat, laatikot ja tällä kertaa myös sämpylät. On todella kätevä kaasuliedelle. Eli tuolta näkyy läpi, tuolta lämpö tulee tuolta reiästä ja laskeutuu tänne vuoa sisälle. Sittenpä vaan taikina tuonne vuokaa sämpylöiden muotoon.
Eli tällä tavoin saa kaikki uuniruuat tehtyä myös kaasuliedellä. On todella kätevä. Todella kätevä kampe. Ja nyt kun taikinapallot on tuolla vuokassa, niin mä pikkusen lämmätän tuota vuokaa tuolla kaasulla, niin ne saa siellä hetken aikaa lämmetä. Eli käytän vain tuon vuokaa sen verran lämpimäksi, että taikina lähtee turpoamaan. No niin, se on tuo turvotus tuossa ollut hetken käynnissä ja onhan ne siinä laajentunut aika mukavasti. Sitten vaan tulee alle ja liesi lämpiämmin. Se on hyvä kahta, se tulee keskelle tuo aukko, että se lämpö jakautuu tuolta tasaisesti. Ja näitähän paistellaan semmonen 15 minuuttia, niin jatketaanpa sitten. Katsotaan miltä ne näyttää. No niin, siinä on semmonen 15 minuuttia mennyt, niin voitais katsoa, miltä ne sämpylät näyttää. Nehän on oikein hyvin turvonneita. Jännä väri tullut niin. Joo. Siellä Omnia on täyttynyt sämpylöistä aika lailla. Voidaan sammuttaa tuo hella tuosta. Oikein hyvän näköisiä. Nämähän jotenkin lässähti nämä sämpylät, mutta se ei tuski haittaa sitä makuelämystä. Maistetaanpas. Näin helpolla kun saa tuoretta leipää, niin tätä kannattaa tehdä useammin. Tämmönen Omnia kannattaa kyllä hankkia vaunu- ja autokäyttöön, jos omistaa kaasuliede. Se korvaa tosiaan uunin aivan täysin. Eihän ne kerta lataukset ole mitään valtavia, mutta kyllä siitä 2 syö monta kertaa aina täydestä Omniasta. Tää ei muuta kuin leipomma. Minäpä jatkan syömistä, niin katsellaan seuraavassa videossa. Morjes!